Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät ja tervetuloa totuuselokuvasta vlogin pariin. Nyt tammikuussa on tulossa 5. Scream-elokuva ja tästä syystä ajattelin, että tällä kanavalla voitaisiin nyt käsitellä kaikki 4 ensimmäistä Screamia, tosin eri videoissa tietenkin. Ja mikäli tulevat suunnitelmat pitävät paikkansa, niin näissä kaikissa 4 tai itse asiassa myös 5. Screamia mun kanssa puimassa on Juuso, morjesta! Terve vaan. Scream. Mitä se merkkaa sulle? Scream oli ensimmäinen kauhuelokuva, minkä ikinä mielestäni näin, muistaakseni. Ainakin yksi ensimmäisiä. Että se on. Ja itse kun olen siis syntynyt 92, niin en ole ihan 96 ollut, mutta siinä 2000-luvun taitteessa olen nähnyt tämän ekan kerran, eli erittäin alaikäisenä. Joo. No siis Screamhän on mullekin myös ensimmäinen niin kuin, kauhuelokuva, jonka mä oon nähnyt kokonaan itse asiassa. Ja no kai se on pakko kertoa taas. Tämä puuduttava tarina, siis lyhyt versio. Eli vuonna 1997 itse asiassa tuli keväällä Scream Suomeen. En olisi halunnut katsoa sitä leffaa, koska mua pelotti kauhuelokuvat. Mä en ollut uskaltanut katsoa kauhuleffoja, koska isoveljeni traumatisoi minut about 7 vuotta aikaisemmin. Ja tää oli ihan hirveetä, ja sitten kun me kavereiden kanssa ollaan menossa, heidän painostuksestaan tietenkin oli pakko lähteä sinne, koska mä en uskaltanut sanoa, että mä en, eihän nyt jumalauta 14-vuotias jätkä voisi sanoa, että mä en uskalla katsoa kauhuelokuvia. Mentiin katsomaan, ja koko sen matkan mä aina vaan mietin, että missä vaiheessa mä keksin jonkun hyvän tekosyyn, että mä voin kääntyä pois ja loppujen lopuksi mä kävelen saliin ja mä olin silleen, vittu mä kuolen tänne. Mä oon ihan varma, tää on nyt niinku, tää on niinku viimeinen. Mutta sitten kun ja siis se oli ihan hirveä kokemus. Siis oikeesti koko elokuva ajan mä niinku, tiedätkö, mä olin ihan paniikissa. Mutta sit kun leffa niinku lopputekstit alko, niin mä olin silleen niinku helpottunut, että vitsi, että mä selvisin tästä hengissä. Ja se oli hieno kokemus kyllä, ja tavallaan niin kuin siitä ehkä Screamin kautta meinasin sanoa, että syntyy rakkaus kauhuelokuviin, mutta ei, mä en pidä itseäni hirveän suurena kauhuelokuva-entusiastina. Mun mielestä niin kuin hyvät kauhuelokuvat, mitkä oikeasti pelottaa tai menee jonnekin tonne niin kuin, ihon alle, niin siis enemmän kuin tervetulleita. Mä rakastan niitä, mutta yleensä kauhuleffoja, niin mä en ehkä ole semmoinen. Mutta Scream, mä tykkään siitä tosi paljon. Kyllä, ja siinä mielessä nopeana tangenttina hauska on se, että itselleni tämä elokuva, joka aiheutti sitä lapsena paskat housuun, se ei ollut Scream, mutta se oli Wes Cravenin yli 10 vuotta aiemmin ohjaama Nightmare on Elm Street, ensimmäinen näistä. Ja siitä muistan elävästi, kuinka toisessa unikohtauksessa, jossa sitten oikeasti alkaa siinä leffassa tapahtumaan, niin oli nauhoitettu telkkarista 2000-luvun alussa ja pause, ja en pystynyt katsomaan. Et siinä, ja se oli nimenomaan täällä oli se kauhu, mikä lapsena on ehkä parasta just, että se kauhu on nimenomaan siinä, kun sä pelkäät, mitä sä tulet kokemaan, eikä kyllä se, mitä sä niinkään ehkä todistat sit omilla silmilläsi. Et ei mulle esimerkiksi lopulta sit esimerkiksi tää Johnny Deppin kuolema tässä leffassa ollut esimerkiksi hirveän karmaseva, vaan se on mielikuvitus, mikä tekee sen. Ja Scream, voidaan mennä siihen omaan kokemukseen vielä sen verran, että mä en ole ikinä oikeastaan pelännyt tätä elokuvaa, mutta se alku oli kyllä lapsena jännittävä, sen myönnän. Mutta mä en katsonut sitä onneksi yksin, joten se helpotti hieman. Mutta tämä on mulle käytännössä nostalginen, tämä on kuin Muumit käytännössä, kauhuelokuvien Muumit. Että tämä on, vaikka mä en pitäisi tästä elokuvasta, mihin mennään kohta, niin silti tämä olisi osa mua aina, koska tämä on mun ensimmäinen kauhuelokuva. Enkä itsekään ole entusiasti, mutta kyllä sitten oli se vaihe, että Friday-leffat alkoi kiinnostamaan, ja sitten muutenkin on tutkinut, ja joskus mennyt vähän liikaa ehkä sinne Gore-mässäilyä etsimään ja kaikkea. Nykyään on sitten vähän semmoinen, että ei kiitos. Et enemmän ehkä tämmöiset Papadook-tapaiset tylsät kauhuelokuvat kiinnostaa nykyään enemmän, niin kuin jotkut voisi sanoa. Joo. Yes, eli Screamhan tosiaan kertoo Woodsboron pienestä kaupungista tuolla Kaliforniassa, jossa sitten alkaa tämmöinen murhasarja. Ja naamioitunut murhaaja siis jahtaa teinejä ja rehtoria. Ja tappaa yksi kerrallaan sitten nuoria. Tämä on siinä mielessä vähän erilainen kauhuelokuva, tai kun ajattelee esimerkiksi tämmöisiä klassisia
niin kuin tämä on slasher-genre, niin ajatellaan slasheri, Halloweenia, perjantai 13. päivä tai just vaikka Nightmare on Elm Street tai näin, niin siellä oli aina, oli Jason, oli Michael, oli Freddy. Nämä murheet oli aina tiedossa. Ja kaikki näistä mainitaan, kaikkiina mainitaan nimeltä tässä elokuvassa. Kyllä. Erittäin meta-elokuva myöskin. Tämä on siitä merkittävä, tämä oli ensimmäisiä, ainakin ensimmäinen iso leffa, missä niin kuin oikeasti näytettiin peiliä kauhuelokuville. Tai erityisesti tälle Splatter-sarjalle. Joo. Käsitellään tämä leffa vaikka ensin, niin mennään sitten tähän aiheeseen tarkemmin. Niin siis kun näissä aina oli tiedossa se, että kuka on tämä murhe, niin tässä Screamissa tämä on enemmänkin sitten myös tämmöinen whodunit-leffa, että ketkä täällä murhaa ja miksi. Ja lopussa tietenkin sitten paljastuu, kunhan merkittävimmät hahmot on saatu tapettua. Ja päähenkilöhän tässä on Sidney Prescott, jota näyttelee Neve Campbell. Hän sormi oikeastaan on se. Joo, kyllä. Mut joo. Ihana Neve Campbell. Mä tykkään tosi paljon hänen roolistaan tässä. Ja onneksi jatkaa myöhemmissäkin elokuvissa, mihin tietenkin mennään myöhemmin. Mutta ylipäätään casting tässä elokuvassa on tosi hyvä. Siis niinku, kun tää on tää ysärikauhu, ei mihin sen enempää muuten mennä, mutta se, että tässä on hyvä ysärikauhu castingi. Erittäin loistava. Ja Matthew Lillard varsinkin. Aivan loistava. Eli siis tämä Sidneyn hahmohan tosiaan, että hänen äitinsä on siis tässä elokuvassa vuotta aiemmin raiskattu ja murhattu, ja siitä on tuomittu mies, joka oli oletettavasti syyllinen. Mutta kun tämä high school draama lopulta alkaa purkautumaan, niin sitten selviääkin, että eihän se ihan ollutkaan näin, ja epäilyksen siemen, että nyt kun murhat ovat jatkuneet, että onko se sittenkään se Cotton Weary-niminen hahmo, se, joka on sitten tämän kaiken takana ollut alun perin. Ja se sitten selviää tässä lopun bileissä, joka kestää mielenkiintoista kyllä puolet tästä elokuvasta. Nimittäin vietetään siellä loppukohtauksessa, mikä on tosi siisti juttu, kun sitä nyt tajus oikeasti miettiä. Joo, ja siis tässä niin kun leffan aikana tosiaan tiputellaan vähän vihjeitä. Ei nyt ihan kaikille hahmoille, mutta tosi, siis niin kuin tässä on loppujen lopuksi paitsi, jossa ne hahmot, joilla ei ole motiivia tähän murhaan. Tai niin kuin, että koko ajan vähän vihjailla, että voisiko se olla tämä, tällä voisi olla tämmöinen motiivi, tällä voisi olla tämmöinen motiivi, ja sitten tai esimerkiksi sitten vaikka vaatetuksesta, siis sillä tavalla, että kun Sidneyn kimppuun hyökätään siellä koulun vessassa, niin nähdään, kun maihin nousu saapas laskeutuu, tai tämmöinen nahkainen bootsi, kenkä laskeutuu siellä vessakopissa, että se murhaaja käyttää tämmöistä kenkää, ja sitten vähän ajan päästä näytetään se sheriffi, kun se tiputtaa. Se muistaakseni vielä jotenkin manailee niitä vitun nuoret ja tähän tyyliin, ja sitten se tiputtaa röökin ja tumppaa sen, ja näytetään lähikuvassa, sillä on niinku aika samantyyppinen kenkä. Kyllä. Niin, tavallaan niinku tällä tavalla koko ajan vihjaillaan vähän suuntaan ja toiseen, kuka se on, ja heitellään tämmöisiä kysymyksiä. Ja mun mielestä se tekee tästä elokuvasta niin kuin jännittävän, että kuka tahansa voi olla se murhaaja, joka voi iskeä periaatteessa milloin vaan, jolla saattaa olla niin kuin pääsy sen uhrin luokse. Se saattaa tietää sitä uhrista enemmän kuin vaikka Michael Myers, joka vaan niin kuin tulee ja tappaa. Niin tämä tekee tästä leffasta mun mielestä semmoisen niin kuin jännittävän. Ja jos niin kuin Mä ehkä tykkäisin tehdä tämmöisen leffan, tiedätkö, niin semmoinen whodunit, joka on kuitenkin niin kuin slasheri. I like it. Niin, tämä on just nimenomaan siitä, että tässä ei ole semmoista persoonallista murhaajaa, vaan se voi olla käytännössä kuka tahansa niistä hahmoista, kun tästä joku Jason on Jason. Että se ei ole ikinä epäselvää, että kuka se on. Et sieltä ei paljastu maskin takaa joku niistä hahmoista, joka siinä leffassa itsessään on mukana. Mutta kun yritti katsoa tätä leffaa nyt siitä kulmasta, että jos mä en tietäisi, mitä tässä tapahtuu, niin miltä tämä näyttää, niin erittäin, erittäin positiivisesti yllättynyt, kun mä en ollut katsonut sitä sillä tavalla niin kuin viime kertojen jälkeen, ja siitäkin on jo kauan. Että kun olisi kiva nähdä tämä elokuva uudestaan, just sillä, että pyyhkisi mielen ja että miten se sitten näyttäisi. Että hyviä niin kuin red herringejä siinä kyllä on tosi paljon, ja leffassakin sanotaan, että tämä ja tämä henkilö on red herring, ja oikeasti se on toi, mikä... Kyllä. Mikä tämä hahmo, tämä Jamie Kennedyn esittävä Randy-hahmo, niin hän on oikeassa. Että
Sidneyn isä on muun muassa yksi, joka hän lähtee matkalle ja katoaa. Ja sitten on tietenkin Sidneyn poikaystävä Billy Loomis. Ja sitten on tämä Randy, joka on tämmöinen kauhuleffa-fani, tai elokuva-fani, ja, eli hikinen leffanörtti toisin sanoen. Niin hän on yksi, että nyt hän on niin sekaisin, että hän tekisi tällaista. Ja, kyllähän siinä, mutta nyt voitaisiin mun mielestä puhua ihan, kelataan taaksepäin, palataan siihen ihan ensimmäiseen kohtaukseen, mikä on ylivoimaisesti Screamin koko sarjan paras juttu. Kyllä. Elikkä, kyllä kiitos. Eli tämä Steve... Steve O, joku vitsis, vaikea sukunimi. Sillä oli joku outo sukunimi, alkoi olla. Ja sitten Casey Beckerin murha, se on aivan 6/5 kauhukohtaus. Ja parasta mitä Wes Craven on tehnyt, ellei yksi parhaista yksittäisistä kohtauksista. Että se on, ei sitä pysty sanoin kuvailemaan, se toimii edelleen kuin häkä. Ja nyt kun katsoin sen uudestaan, niin se on uskomattoman brutaali. Mitä tämä leffa myöhemmin ei loppupeleissä ole, että se pistää niin kuin jauhot suuhun saman tien, varsinkin kun mä kuvittelen sitä sun elokuvakokemusta leffateatterissa 97. Niin voi luoja, jos se leffa niin kuin olisi pystynyt olemaan sellainen alusta loppu, mikä ei ole tarkoituskaan, niin kyllä se olisi pistänyt hiljaiseksi ittenikin varmaan lapsena enemmän. Kun se sitten lopulta on onneksi vähän enemmän myös tämmöinen teinikauhuelokuva, eikä vaan semmoinen brutaali splatter-elokuva, jossa niin kuin on gorea ja väkivaltaa paljon. Kyllä. Joo, ja siis tässä Casey Becker, jota näyttelee Drew Barrymore itse asiassa, hän on tässä alkukohtauksessa tosiaan yksin himassaan aikomuksena katsoa kauhuelokuva ja paistelee vähän popcornia näin, ja sitten When a Stranger Calls. Ja aluksi viatonta chit-chattia, vähän semmoista lämmittelyä. Niin kuin, ja, lähetkö treffeille? Niin, lähetkö treffeille ja onko sulla poikaystävää, johonka Casey muuten sanoi, että ei ole. Niin, Siis tämmöistä niin kuin viatonta teiniä, vähän semmoista flirttiä ja tämmöistä näin juttua, kunnes sitten tulee se lause. Et kun sä et koskaan sanonut, että mikä sun nimi on, sitten miksi sä haluat tietää se? Mä haluan tietää, ketä mä katselen. Ja ding! Siinä vaiheessa iskee, niin kuin, että Ei vittu. Tämä on aivan vitun uskomattoman hienosti rakennettu kohtaus. Kyllä. Siis, ja se alkaa niinku siitä niinku pikkuhiljaa, niinku aletaan kiristää sitä ruuvia. Et aluksi se yrittää, niinku, että joo, ei, en mä sano, että kenen kanssa mä puhun. Sitten, et sä niin sanonut. Tavallaan niinku annetaan sen keisin niinku paniikin kasvaa. Eikä se, että lähdetään saman tien sille, että vittu mä tapaan sut, vaan siis se, että annetaan tavallaan sen keisin ja katsojan pelon kasvaa ennen kuin lähdetään sit siihen, että kun tulee tää ultimaatum, mutta siis sillä tavalla, että okei, nyt mä soitan vittu poliisista, että nyt sulla vittu lopetat. Ja sit se on sille, että vittu saatana, että jos sä nyt katkaiset, niin mä I got you like a fish. Ja sit on sille, että okei, onko sulla poika, niin sit se on se, mulla on poikaystävä, ja sit tulee, sattuuko sen nimi olemaan Steve? Laitapa tonne takapihalle valot, ja siellä on Steve teipattuna. Ja nyt kun katsoit tän uudestaan, niin se on loistavaa, kun se Steve näkyy tietyn pisteen jälkeen, sä näet Steven jo siellä takana, jos sä osaat, tiedät, että se on. Ihan oikeesti. Mun on pakko katsoa tää uudestaan heti, kun me ollaan kuvattu. Se on siellä pimeässä, aina kun näkyy takapiha siellä sen keisin takana, niin siellä se on jo hetken aikaisemmin ennen kuin. Okay. Ja siis sehän on nimenomaan tämmönen psykokäänne justinsa tässä, että Drew Barrymorehan on tämän koko julisteen isoin juttu. Tää on Drew Barrymore tässä tää, mikä alkuperäisessä julisteessa oli vain nämä kasvot. Kyllä. Ja sitten tästä just näkyy Drew Barrymore ja No, täällä viimeisenä villattuna, mutta joka tapauksessa... Niin, ja vielä tossakin. Niin, siis nimenomaan, että kaksi kertaa tässä DVD-kannessa, niin kun puhutaan se, että psykossa on iso käänne tämä, että päätähti kuolee hyvin nopeasti, sori nyt kaikille spoilereista, mutta se, että tämä tapahtuu eka 15 minuutin aikana, se on ihan täysin niin kuin matto alta siinäkin suhteessa, että... Mikä sun fiilis oli, kun sä oot nähnyt tämän leffassa silloin, mikä sun niinku fiilis oli, kun sä varmaan oletit kuitenkin, että tää on niinku päästaroja tässä leffassa, ja sit se onkin kamalimpia, niinku, tai siis ei kamalimpia ehkä, mutta siis yksi vakuuttavimpia niinku tappoja ylipäätään kauhuelokuvissa. No kuule,
Musta tämä ei tuntunut miltään, koska mä en vielä silloin tiennyt, kuka on Drew Barrymore. Niin, siis kato, kun Drew Barrymore oli ollut lapsitähti. Okei, mä olin nähnyt jonkun ET:n, missä se näyttelee sitä pikkusiskoa, mutta eihän mä muistanut sitä siitä. Ehkä se oli Jenkeissä. Niin. Mutta siis kyllä mä muistan, että Hannu, yksi näistä kavereista, jonka kanssa me käytiin katsoa tämä leffa, niin se oli silleen, niin kuin, että joo, tässä on Drew Barrymore niin kuin pääosassa ja tähän tyyliin, että se tiestään. Mutta siis mä en tiennyt, kuka oli Drew Barrymore, se ei iskenyt muhun niin paljon. Eli se oli, sulle se oli vaan yksi hahmo, joka oli selvää. Että sulle se oli enemmän, että no tämä on tämä eka, joka todennäkö kohta kuolee. Kyllä. Mutta siis, ja just tämä, että, ja sitten tulee tietenkin tämä klassinen, mistä tämä elokuva myös muistetaan, eli tämä meta-aspekti, että puhutaan kauhuelokuvista, tentataan, niin kuin, että kuka oli Halloweenin tappaja, ja sitten no, okei, Michael Myers. Ja sitten tietenkin tämä loistava, mikä on kouluttanut monia ihmisiä, eli tämä kysymys, että kuka oli tappaja perjantai 13. päivässä. Ja sitten Casey itse varmasti paniikissa nousi, että Jason, sorry, väärä vastaus. Ja sitten käy tosi huonosti käy Steveille sen jälkeen. Ja se edelleenkin voin vaan palata siihen, että mitä mä en lapsena VHS-laadusta ehkä johtuen, en ymmärtänyt, miten raaka tämä alku on, koska nehän siis suolestaa molemmat näistä alku, ja se näytetään. Ja myöhemminkin esimerkiksi tämän rehtori Himbry, jota näyttelee loistava Fonzie, eli Arthur Winkler, niin että heidän niin kuin tämmöinen tapa toimia oli, että hänkin on suolestettuna niin kuin jalkapallokentälle, ja äiti on ollut suolestettuna, niin kuin, että huhhuh. Niin kuin, tässä on just tämä, että lapsena mä en ymmärtänyt, että nyt kun mä katson tänne, tämä on tavallaan paljon kamalampi elokuva, kun pystyy vähän niin kuin, no nyt mä oon tietenkin jopa minä olen vanhempi kuin nämä hahmot tässä elokuvassa, mutta joka tapauksessa niin vähän pystyy samaistumaan siihen kauhuun ylipäätään, mitä tässä on. Ja tässäkin se kauhu lopulta on hyvin lähellä koko ajan, kun paljastuu, että kuka on kaiken takana. Hei, nyt mun on tässä vaiheessa muuten pakko heittää tämmönen pieni vinkki katsojille. Siis mä laitan linkin tuohon alapuolelle, käykää tsekkaamassa, jos kiinnostaa. Mutta sä vinkkasit mulle tuossa pari päivää sitten, että YouTubesta löytyy se lyhyt video, missä niin kun on tämän Caseyn talon piirustukset. Ja siinä kerrotaan, että miten nämä murhaajat liikkuu siellä, tai todennäköisesti, niin. Siis tämä on faniteoria. Mutta mä katsoin sen, ja siis se oli tosi mielenkiintoinen, koska oli silleen, että hei, tämä itse asiassa hyvinkin voi pitää paikkansa. Kyllä. Se niinku käy järkeen, ja sitten kun siinä on niinku näitä juttuja, että okei, tässä vaiheessa Stu tulee sisälle, ja sitten se juoksee avaamaan oven sille Billille, ja näin. Eli ns. Väärään paikkaan. Niin kuin se just, että se selittää hyvin paljon sitä käytöstä myöskin, ja sitten miksi se on siellä keittiössä ihan pihalla, se tappaja siinä alussa. Se kyllä niin kuin tavallaan kohensi tätä kohtausta, ainakin itselleni vähän. Ja kaikista huvittavin yksityiskohta on nimenomaan se, minkä nyt tästä voin sanoa, että kun siinä sanotaan, että kun näytetään aluksi näitä establishing shotteja ulkoa, missä niin kuin keinu heiluu, no ensinnäkin yksi, että se keinu heiluu, että siinä on istunut joku, että wow. Ja sitten toinen on se, että siinä kuuluu olevina vähän semmoinen niin kuin jesariteipin, semmoinen kitka. Sitten, että niin kuin, että jos toi on tarkoituksella tehty, niin se on ollut, ja tässä on aika paljon kyllä muutenkin tämmöisiä hienovaraisuuksia tässä elokuvassa. Tämä luottaa kyllä katsojaan aika paljon. Esimerkiksi toinen hyvä on se, että kun tämä Neve Campbell ja Billy, eli jota näytelee Skeet Ulrich, eli vähän sama kuin Lars Ulrich, niin he vähän muhinoi siinä sängyllä PG-13 tyylillä. Niin siinä soi akustinen versio Don't Fear the Reaperista, mikä on niinku aivan tämmöinen, mikä menee ohi. Mutta nyt kun mä tiesin, että se on siinä ja kuuntelin sitä, että on ne kyllä ketkuja ollut tämän leffan kanssa. Kun näitäkin alettiin sitten, kuten kasarillakin kauhuelokuvia ja splattereita alettiin arvostelemaan ihan tyhjänpäiväisiksi, niin ysäri splatter-genre ei olisi voinut, niin kuin sanotaan, tietyllä tavalla syvällisemmin alkaakaan, kun puhutaan kuitenkin tietynlaisesta aihiosta, minkä sisällä pitää toimia. Niin kyllä siinä kuuluu se tyhjänpäiväisyys ja just sellaiset niin kuin tyhmät jutut. Se on osa sitä elokuvan taikaa, mutta tässä on paljon enemmän onneksi kaikkea. Ja siksi sanoisinkin tässä vaiheessa, että tämä on erittäin hyvä elokuva. Yksi parhaita Wes Cravenin tekemiä, ehdottomasti. Joo, ja siis parasta on se, että tämähän ilmeisesti piti olla tavallaan niin kuin slasher-elokuva, joka lopettaa slasher-elokuvat. Eli siis slasher-elokuvat ja kauhuelokuvat muutenkin oli
kokenut inflaation ja niin kuin tässä leffassakin sanotaan, että ei ole tullut pitkään aikaan hyviä kauhuelokuvia. Ei kun korjan, Drew Barrymore sanoi se haastattelussa, mutta ekstralla, mutta kuitenkin. Niin siis se, että ja tämähän on tavallaan niin kuin satiiria kauhuelokuvista sillä tavalla, että tämä suoraan kertoo katsojalle hahmojen suulla, mitkä on kauhuelokuvan säännöt. Ja mitä tulee tapahtumaan. Ja just nimenomaan tässä itse asiassa, muistaakseni Randy kertoo sen, että minkä takia, mikä motiivi on Billillä ja mikä motiivi olisi Stulla tappaa Casey. Ja nämä pitää tasan tarkkaan paikkansa. Ja se on mun mielestä hieno, niin kuin, miten tässä tavallaan, tämä ei ota sillä tavalla itseensä täysin vakavasti. Tai siis silleen, niin kuin, että tämä niin kuin on koko ajan vähän pilkesilmäkulmassa. Tässä on huumoria niin kuin vähän joka... Ja herkistelyä. Ja siis niin kuin, tämä ei ole kuitenkaan mikään... Niin kuin, tämä ei käänny kauhukomediaksi, mutta tässä on esimerkiksi Wes Craven tekee cameo-roolin talkarina, koulun talkarina, joka on pukeutunut kuin Freddy Krueger. Ja itse asiassa se rehtori vielä sanookin, niin kuin, että not you, Fred. Aivan loistava. Niin kuin just näin. Ja niin toimii aivan pyssynä. Siis mä dikkaan tosi paljon. Ja mun mielestä siis nämä kohtaukset, kun kohdataan se murhaaja, niin on tosi jännittäviä itse asiassa. Sekä tämä alku, että sitten kun se hyökkää sinne Sydneyn luo siinä, siinä tavallaan seuraava kohtaus. Ekan niin kuin ensimmäisen osan lopussa käytännössä. Ja nyt on pakko sanoa, kun muistan, Henry Winkler, eikä ennen kuin kukaan voi sanoa tästä mulle, mä tajusin virheeni nyt. Eli Henry Winkler, joka tätä rehtoria näyttelee. Ja siinäkin on tosi monta fake outtia siinä, että onko se, missä se murhaaja on ja mistä se tulee. Hyvin, hyvin venytettyjä, mutta ei niin kuin liian, ja tavallaan niin ilmiselviä lopulta, mutta kyllä se toimii. Se mua nauratti, miten se rehtori säikähtää siinä kohtaa, kun se 2 kertaa omaa kuvansa peilissä, mikä kyllä. Niin vähän, nuku vähän enemmän. Niin. No, niin. Siis hei, itse asiassa, mutta toisaalta tässä ehkä on myös se, että tämmöinen tilanne varmaan saa jokaisen säikyksen. Nimenomaan. Mutta siis niin täytyy muuten se sanoa, että tässä on pari semmoista asiaa, mitkä näin jälkeenpäin mua on häirinnyt, mitkä liittyy tähän murhaajaan. On se, että... Saanko sanoa yhden hyvän asian siitä ensin? Sano vaan. Eli siis nyt kans kun pohti elokuvaa vähän tätä videoa varten enemmän, niin tässä elokuvassa toimii erittäin hyvin se, että tässä on 2 murhaajaa. Jos tässä olisi ollut 1, niin tätä ei voisi uskoa tätä elokuvaa. Mutta kun niitä on 2, niin se tekee tästä. Koska se ei ole alusta asti selvää, että niitä on 2. Se vaan tuntuu kauhuelokuvalta, että no ehkä sekin vaan teleporttailee ja pystyy ihan mihin vaan, mutta... Kun niitä onkin 2, niin kaikki käy järkeen. Siitä mä niinku tykkään, että se nimenomaan kun se paljastuu, että eli siis voidaan nyt sanoa, että Billy ja Stu-hahmot, eli just tämä Skeet Ulrichin hahmo ja sitten tämä Matthew Lillardin hahmo on nämä tappajat, niin se kyllä niinku tekee tästä elokuvasta nimenomaan jälkeenpäin katsottuna erittäin hyvä. Ja sen takia tämä mun mielestä kestää myös hyvin katselua, koska tässä on just se, että kun sä katsot sen uusin silmin, niin kaikki näyttää niin erilaiselta. Mutta ne huonot asiat. Kyllä, nyt on. Siis, mutta nämä on ehkä niinku tyyliasioita, pieniä juttuja, niin on se, että kun tässä niinku tänne Woodsboroon julistetaan tämä ulkonaliikkumiskielto, niin sitten nämä tyypit käy kaupassa ennen kuin ne lähtee sinne bileisiin ja näin, niin sitten siellä kaupassa heijastuksena maitokaapin ovessa, lasiovessa näkyy, kun se murhaaja liikkuu siellä hyllyjen takana. Siis häntä kutsutaan nykyään Ghostfaceiksi, mutta trivia juttu, mikä on tämän kyseisen puvun nimi tässä elokuvan maailmassa? Father Death. Kyllä. Kiinnitin huomiota tämän takia juuri. Ja Ghostface mainitaan kerran. Tatum, eli Rose McGowanin hahmo mainitsee kerran. Se yllätti mua. Koska Mr. Ghostface. Niin, että se on tässä elokuvassa. Se yllätti mut vähän, koska just kun mä oon nähnyt tämän paljon nuorempana, niin silloin ei ole katsonut elokuvia ehkä niin paljon niin kuin enkku. Sä et ole kuunnellut ehkä niin paljon, mitä ne hahmot sanoo, vaan sä oot lukenut tekstityksiä. Mutta nyt kun niin kuin pystyi ymmärsi niin kuin täysin sen dialogin alkuperäisyydessään, niin mä olin ihan siellä, oho, se mainitaan tässä. Joo, kyllä.
Joo, siis se tosiaan tulee siinä kohtauksessa, kun sinne autotalliin tämä Rose McGowanin hahmo, eli Chaechum, tapetaan, tai se jää siihen niin koiran luukkuun kiinni, niin se, kun se luulee, että se on Randy, joka yrittää pelotella sitä, niin se on, hei Mr. Ghostface, ja niin kuin näin. Mutta siis toinen juttu, mikä mua tosiaan ärsytti, niin oli se, että päivän valossa, kun nämä, mä en muista, että missä ne keskustelee silloin. Siis se taitaa, onkohan se sen... Jommankumman himassa tai se jossain. Olla sen se on varmaan sen Tatumin on niin, himassa. Tatumin kuistilla. Mm. Ja mä olin just, heti kun sä sanoit tämän, niin mä kiinnitin tähän kanssa huomiota. Se on ainut tyylivirhe mun mielestä se elokuva. Se on se, että se Ghostface pyörii siellä taustalla. Niin kuin, come on, ei meidän tarvii nähdä tätä. Niin nimenomaan. Ja mutta siis se pusikkojuttu meni vielä. Se tulee ensin. Mutta sitten kun se tulee siellä kaupassa, niin olet, joo, fuck that. Siis mä olin sitä mieltä, että siinä pusikossakin se oli jo vähän liikaa näin niin kuin jälkikäteen. Ja tavallaan koko ajan muistutetaan, että hei, se on täällä, se on täällä. Kun mun mielestä olisi parempi, että tavallaan ennemminkin ehkä, ettei näytetä sitä, mutta jätetään tavallaan, tiedätkö, kamerakulmalla kerrotaan, että katsoja tavallaan, niin kuin yritetään katsoja saada etsimään sitä tyyppiä sieltä taustalta. Tämä olisi ehkä toiminut paremmin, mutta okei, annetaan tämä anteeksi. Niin, siis pienestä asiasta on kyse, mutta nimenomaan ehkä se, koska se on siinä murhaaja-asussa hahmo itsessään, niin se vähän vie voimaa jo siitä, että se eihän se tee mitään, niin ei se johda mihinkään, se vaan stalkkaa niitä. Niin miksi sen pitäisi olla puvussa? Kumpi se nyt onkaan? Tämänkin varmaan nörtit on päätynyt, että kumpi se on niistä, tai ehkä ne on mulle. Ja se kohtaus on vielä alkaa semmoisesta sammakkoperspektiivistä sinne kuistille, että ihan kuin se olisi siellä se tyyppi, joka niinku stalkkaa niitä, mutta sitten se onkin siellä taustalla, mietin jos sillä niinku, miksi? Mutta muuten... Mitä niin kuin huonoa tästä elokuvasta voi keksiä? Siis okei, ehkä ilmiselvin huono asia, mistä mä itse tykkään tässä elokuvassa, on David Arquette. Että David Arquettista monilla on monia mielipiteitä. Harva voisi sanoa, että David Arquette on hyvä näyttelijä. Tämän elokuvan perusteella sanoisin, että ei ole. Mutta se vaan toimii. Mm. Se vaan jumalauta mun mielestä toimii tässä elokuvassa. Se Dewin hahmo, joka on siis Tatumin veli. Sekin unohtuu multa itse asiassa aina, koska Tatumhan kuolee tässä. Sitten se vähän niin kuin unohtuu. Mutta et se just, et näillä hahmoilla on kaikilla selkeä syy myös olla tässä elokuvassa. Se on ehkä parhaita puolia. Ja tapotkin on kaikki merkityksellisiä. Ainut, joka on vähän semmoinen, niin kuin, mikä, kuka kuolee vähän siinä, niin kuin, no se rehtorin kuolema, mutta sillä nyt on joku motiivi. Varmaankin. Mutta se on enemmän se, että siihen kohtaan piti saada joku tappo, ja se käy järkeen siinä elokuvassa, niin kuin, että tapetaan nyt se rehtori, koska sitä ei heti kukaan niistä hahmoista huomaa, kunnes ne ajaa sitten lopussa niitä jengiä pois sieltä, kun se on siellä jalkapallokentällä. Mutta niin, että ainut, joka niin kuin joutuu vähän niin kuin tässä sivuuhriksi, on sitten tämä Kenny, eli siis tämä Gail Weathersin, eli Courtney Coxin hahmon, tämä kameramies. Että sehän joutuu vähän semmoiseksi, että sillä tapolla ei periaatteessa ole mitään väliä. Mutta just, että Tatum piti tappaa, ettei se ole tiellä, koska muutenhan se on koko ajan se Sidneyn kanssa siellä, piti kuolla. No Casey, no okei, no se on aloituskohtaus, mutta niin siihenkin on motiivi, koska sehän on tämän Stewn exä ilmeisesti ollut. Joo, kyllä. Ollut tässä ja piti saada jotenkin homman rullaamaan siinä maailmassa ja elokuvassa. Ja no sitten murhia olisi tullut lisää, jos niitä ei olisi pysäytetty. Et siinä on selvä semmoinen motiivi siinä elokuvassa. Siinä, se ei ole sillä tavalla just slasher, mä oon puhunut splattereista, sori, jos sekin häiritsee jotain, mutta niin slasher-elokuva. Et tässä ei tosiaan kukaan kuole. Tässä ei vaan tapeta tappamisen vuoksi tässä elokuvassa, mikä tekee siitä mun mielestä vähän paremman myöskin. Joo, siis itse asiassa just toi, että et niin kuin jokaiseen tappoon on enemmän tai vähemmän syy, on mun mielestä niin kuin hyvä, että se ei ole vaan semmoista niin kuin sattumanvaraista, että nyt tämä tyyppi sattu ilmestymään paikalle ja se tapetaan. Että se tavallaan niin kuin ei ole syynä, että tämä sattu olemaan paikalla, niin se tapetaan, paitsi Kenny. Paitsi niin Kenny on Kenny, ainoa. Kenny on niin kuin ainoa oikeastaan. Ja tota, niin itse asiassa nyt muuten, kun puhutaan Kennystä, niin mitä tykkää tästä, kun siinä on se kamera, missä on 30 sekunnin viive. Siis tämähän on teknisesti vitun typerä. On. Mutta mun mielestä tämä on hauska elementti niin kuin kauhuleffassa. Siis lapsenakin mä olin jo silleen, mä mietin jo silloin tuota tekniikkaa. Mä olin silleen, että ahaa, okei. Okay. Mutta siihen, mihin sitä käytetään siinä elokuvassa, niin sillä on ihan hyvä payoff mun mielestä. Että just se, kun siinä, eli siis Gail käy istuttamassa sinne olkkariin, piilokameran, mikä ei olisi niin pieni, se on semmoinen aika, mutta sitä ei vaan huomaa, kun ne dokaa siellä. Niin tota, se on just hieno, että siinä on 30 sekunnin viive, reilu, ja sitten nimenomaan just tämä, että ne katsoo
sen Sidin kanssa siinä pakussa. Sitten on silleen, että Randy, se on tappamassa Randyä, ja sitten se kuulee jotain, että sieltä ulkoa, että kun se Sidney huutaa, lähteekin veke siitä. Mutta kun ne katsoo siinä kamerassa, että ai niin voi vittu se viive, ne muistaa sen vasta sitten, tai se Kenny muistaa sen vasta sitten, eikä etukäteen, mikä aiheuttaa sitten se, että se murhaaja onkin ehtinyt siihen sen holleille, ja sitten lähtee. Siitä en pysty kommentoimaan, onko tämä teknisesti mitenkään uskottava ollut vuonna 1996. Mutta... Mä en usko, siis se, että edelleenkin on kyllä tuommoista niinku pientä viivettä voi olla ja jotain lagia, mutta 30 sekuntia, se on niin pitkä. Siis mä ymmärtäisin, jos se olisi silleen, että hei, tässä on 5 sekunnin, niin se voisi olla niinku vielä uskottava, mutta tietenkään tässä elokuvassa se 30 sekuntia, eikö siis 5 sekuntia ei olisi tavallaan riittänyt, tuomaan sitä payoffia, mikä siinä on. Ja itse asiassa mä tykkään sitä kohtauksesta, kun siinä on tää Randy kattoo Halloweenia, ja sit se on silleen niinku, että behind you, kato taakses, ja samaan aikaan näytetään, kun siellä on murhaa ja seisoo takana ja näin, että sen pitäisi kattoo. Ja sitten kun tää Sidney ja Kenny kattoo sitä, niin on sun takana, että se tavallaan niinku, tää heitetään silleen hauskasti, vien tavallaan niinku, aina tasoja eteenpäin, että on vähän niin kuin Inceptionissa. Siis tämä on nimenomaan, ja nyt voi mainita just, että Kevin Williamson, joka tämän elokuvan on käsikirjoittanut, niin tämä on todella hyvällä tavalla nokkela elokuva. Että tämä ei, niinku, ei pilkkaa näitä asioita, vaikka se on satiirinen, mutta se ottaa ne asiat silleen vakavasti just, että tässä elokuvassa toi vaan toimii. Just toi, että katsotaan Halloweenia, ja se on niin siisti, kun se pyörii siellä taustalla siinä loppukohtauksessa tosi pitkään. Ihan loppuun asti on se, missä ensimmäistä kertaa itse olen nähnyt Halloweenia. Ja se loppuu onneksi siihen kohtaan, kun Michael Myers on murtautumassa siihen, pieni tangentti. Että viimeinen kohta, mikä siinä leffassa näytetään, ja minkä lapsena siis näin, oli se, kun Michael Myers on murtautumassa sinne vaatekaappiin, missä tämä Laurie Strode on piilossa. Niin mulle jäi onneksi vielä sitten Halloween koettavaksi, että sai jännittää, että miten siinä kohtauksessa käy. Ja siinähän tietenkin on myös tämmöinen niin kuin yhtä kuin, että siinähän sitten tosiaan Billy kurkkii vaatekaappiin myös ja sieltä sitten hyökkää yhtä lailla vähän samalla tavalla pistäen, kuten tässä Halloweenissakin sitten tapahtuu. Hei, mä oon muuten pakko siis sanoa se, että alkukohtauksessa Casey hän oli alkamassa katsoa Halloweenia. Kyllä. Ja tässä lopussa katsotaan Halloweenia ja sitten myös tämmöinen Halloween niin kuin referenssi tässä elokuvassa on se, että alkukohtauksessa toi Caseyn vanhemmat, kun ne tulee sinne ja ennen kuin ne näkee sen Caseyn ruumiin, niin se isä sanoo sille äidille, että go to the McKenzie's and call the police, mikä on prikulleen sama, mitä toi Laurie sanoo, oliko se Billy se poika siinä Halloweenissa, niin se sanoo sille, että mene McKenzien luokse, soita poliisi. Joo, ja myöskin Billy Loomis hahmo tässä on ilme, on tämä Loomis-hahmo, joka on alun perin siis psykosta, jossa on Sam Loomis. Ja sitten Halloweenissa on Dr. Samuel Loomis. Ja nyt on sitten Billy Loomis. Että kyllähän tässä niinku on näitä viittauksia, niinku rintapielet täynnä. Hyvällä tavalla kuitenkin. Että on tuommoisia hienovaraisia, just toi McKenzie-juttu on hienovarainen. Ja siis se on kans, nyt kun kiinnitti huomiota, niin kyllä Caseyllä on oikeasti Halloween-kasetti siinä holleilla, miten nyt kuvasta selvää sai, että sitä ei silleen alleviivata, mutta siinä on niinku, nämä on tämmöisiä pikkujuttuja, niinku, että justiinsa, että ei silloin väliä, että olisiko siinä ollut ihan mikä tahansa leffa, mutta että on panostettu se kuitenkin, yksityiskohtiin tässä elokuvassa on panostettu tosi paljon. Hei, yksi asia, mitä käsittääkseni aika moni ihminen on dissannut tässä elokuvassa, tai pitää niin kuin huonona ja koomisena puolena, niin on se, että niin kuin nämä murhaajat tai murhaaja, puhutaan tässä vaiheessa yhdestä murhaajasta, niin kun, se on kömpelö, se kaatuilee sitä, ja sitten esimerkiksi Jadum heittää sitä niin kun aluksi pullolla päähän ja sitten sen jälkeen munille, ja niin kun, että se ottaa koko ajan hittiä, ja se, niin kun, se on tavallaan niin kun tehoton murhaaja, jos ajatellaan tälle, että Michael Myers tai Jason vaikkapa, niin se, että hei, sä heität Jasonia munille, niin vittu, se ei tunne mitään, se vaan tulee päin. Mutta tässä tavallaan niin kuin, se on teinipoika. Tätä murea. Kyllä. Siis tää on se asia, mistä mä taas tykkään, kun tästä on niin kuin kuullut näitä juttuja, että joo, ihan paska kuin vittu tää murhaaja, niin kuin, että kun sitä saa vaan lyötyä turpaa ja näin, ja sitten se vittu kaatuu, niin on silleen, että
mun mielestä tämä tekee tästä leffasta vielä pelottavamman, että se ottaa kyllä iskuja vastaan. Se on inhimillinen. Mutta se tulee silti perässä, niin kuin siis silleen, että tavallaan niin kuin se ei luovuta, se ei lähde luikkimaan pakoon. Se tulee silti, mutta se ottaa kyllä iskuja ja se kertoo myös sen, että tämä on oikea ihminen. Ja mua pelottaa paljon enemmän kuin siellä se murhaaja, se tyyppi veitsen kanssa on oikea ihminen, kun että se on joku yliluonnollinen olento. Ja miksi? Monet ihmettelevät tätä. Miksi? Mua pelottaa enemmän se, että tämä voi oikeasti tapahtua. Tämä voi ihan oikeasti tapahtua ihan milloin vaan. Silloin se on mun mielestä paljon pelottavampaa kuin se, että seinät alkaa kuplimaan ja pyllystä tulee käärme. Niin, joo, kyllä. Ja siis miettii sitä maskia. Eihän semmoisesta niin kuin näe mitään. Sehän on Halloween-asu. Eihän se ole niin kuin mitenkään hirveän käytännöllinen, että niin kuin oikeasti miettii, että Michael Myersin puvussakin on kunnon silmäaukot ja kaikki, mutta siis siinä on selvästi se kömpelyys on oikeasti tosi perusteltua mun mielestä siinä. Ja siihen nähden tehokkuus on yllättävän hyvää, kun kuitenkin miettii, että siinä epäon... Ja no tää on nyt tietenkin kanssa tämmöinen, kun miettii, että kun se hyökkää siinä sen Sydney-kimpun siinä suht keskivaiheella, tai siis niin kuin ensimmäisen näytöksen niin kuin lopussa, niin mä mietin, että mitä jos Sydney olisi kuollut siinä, että miten tämä, koska se tuntuu lopulta kuitenkin niin tarkoitetulta se, miten se loppu oikeasti menee, että siinä mielessä se tuntuu vähän hassulta, että siinä on sitten jälkeenpäin se kohtaus, että mitä jos se nyt olisikin saanut sen tapettua sitten, se olisi ollut, totta kai se olisi ollut antikliimaksi, mutta se olisi ollut siinä maailmassakin antikliimaksi, toisin kuin äidin murhan niin kuin vuosipäivänä sen tapahtuminen, niin kuin sen piti mennä, miten se nyt ei sitten mennyt, ja joo, no siis toi on just, että tuosta nopeana voin mainita just, että kun mainitaan just Michael Myers, josta siis elokuvan tekijätkin alkuperäiset puhuivat, että hän ei ole ihminen, vaan luonnonvoima. Mun mielestä se toimii vaan siinä ensimmäisessä elokuvassa. Ne jatko-osit, missä se on semmoinen persoonaton ihmismöykky, joka vaan tappaa, niin se ei mun mielestä ole enää pelottava. Se ei toimi. Niin sen takia se tietty inhimillisyys on aina pelottavampaa kuitenkin. Se, että se voisi oikeasti tapahtua. Kuin se, että nyt on, koska X, just että Jason on hauska, koska se on zombi, mutta siinä on se ongelma, se on hauska, koska se on teleporttaava zombi, mistä tehdään niin kuin vitsiä ja tehdään videopelikin, missä ominaisuus on se, että kun sä pelaat Jasonina, niin sä voit teleportata eteenpäin niin kuin ihan selittämättömästi. Se on viihdettä, mutta se ei toimi kauhuelle elementtinä hirveän monta kertaa ennen. Mitä mieltä sä oot tästä murhamysteeristä, tai siis niin kuin kokonaisuudessaan tässä leffassa? Tämä on just tämä, kun ei olisi kiva nähdä tämä uudestaan. Mutta kyllä se toimii. Siinä on just se, että motiiveja ja Sidin isä on ihan hyvä tämmöinen hämäys siinä. Että kyllä se toimii mun mielestä. Että vaikka se nyt kun sitä katsoin, se Billy... Mä voin kuvitella, että jos mä katsoisin tämän uudestaan, niin se, että kun sitä Billyä, ihan se, että sitä ei pelätä niin kuin merkata murhaajaksi siinä elokuvassa. Sitä se twisti on se, että niitä onkin kaksi. Se selittää aika paljon sitä. Mutta se justiinsa, että, ja sitten tässä on se, kun Billy oletettavasti tapetaan ja kaikkea. Kyllä tämä elokuva niin kuin yrittää niin parhaansa sen kätkeä, että kuka se oikeasti on. Kyllä siitä on niin kuin pisteet annettava, vaikka, ja se on hyvä, mutta vaikea tietenkin nyt sanoa, kun elokuvan on nähnyt ensimmäisen kerran yli 20 vuotta sitten, niin tämä mysteeri itsessään ei enää ole mulle ollut mysteeri käytännössä koskaan enää tässä vaiheessa. Se on hyvin vaikea kommentoida. Joo, siis mä itsekin nykyään, tai no varmaan viimeiset 20 vuotta, niin enemmänkin haen koko ajan niin kuin vihjeitä Billin ja Stuun käytöksestä ja ilmeistä. Ja tiedätkö, niin kuin silleen niin kuin pieniä paljastuksia. Itse asiassa siinä onkin mun mielestä hyvä, kun tämä Stu heittää, siis ennen kuin tämä homma on paljastunut, heittää niin kuin vitsillä jotain, tiedätkö. Koko ajan tolle Sydneylle ja Sydney pahastuu siitä ja Billy on silleen, että vittu lopeta. Niin se on hauska, kun tämän voi tulkita kahdella tavalla, että onko se Billy poikaystävä, joka sanoo, että lopeta, että mä en halua, että sä kiusat mun tyttöystävää, enää että sä et sillä on paha olla, vai onko se silleen, että vittu lopeta. Älä anna liikaa, että nyt sä niin kuin, että vittu pidä turpas kiinni, muuten paljastutaan. Tämä vittu mä tykkään. Ja siis tämä kyllä toimi niin kuin tosi hyvin silloin leffateatterissa, okei, tämä oli ensimmäinen kauhuleffa, minkä mä oikeasti näin loppuun asti, en mä oikein osannut odottaa, tai mä en tiennyt mitä odottaa, että mä en niin kuin siinä vaiheessa miettinyt tavallaan,
ehkä nykyään mä enemmän tiedätkö, koko ajan niin kuin aivot raksuttaa, että voisiko se olla toi, voisiko se olla toi. Mutta kyllä mä silloin niin kuin mietin, että se on varmaan se faija, koska se oli kadonnut. Ja sitten kun sen isän auto löytyi sieltä ja tähän tyyliin, no, se on se isä varmasti. Mutta nyt silleen niin kuin jälkien päin, niin kyllä mä tykkään tästä tosi paljon. Siis silleen, että miten koko ajan tavallaan vähän niin kuin mä sanoin tämän videon alussa, että vähän niin kuin jokaista yritetään, tiedätkö, vuorollaan sille, että se on tää, tavalla tai toisella. Tuodaan niitä motiiveja ja niin kuin herätetään epäilystä, niin kyllä tämä toimii. Eihän tämä mitenkään vakavasti otettava siis sillä tavalla ole, mutta mun mielestä semmoisena elokuvana, mitä tämä on, tämä toimii kyllä niin kuin tosi hyvin. Joo, siis just nimenomaan, että hyvin tehty murhamysteeri, mutta just vaikka näenkin sen läpi, koska tiedän, miten siinä on, niin se on erittäin viihdyttävää ja katsottavaa. Se antaa, niin kuin mä sanoin aikaisemmin tässä videossa, että tämä leffa paranee jonkun verran, tai siis niin kuin paranee, tai, mutta siis tämä ei todellakaan ole huonompi, kun sä katsot tämän toisen kerran. Kun joskus taas se lopun tietäminen voi olla vähän sellainen. Kyllä. Mutta tässä se on just toimii hyvin. Just että se vahvistaa tämän elokuvan niitä vinkkejä ja kaikkea. Ja nyt ennen kuin meiltä aika loppuu, niin mun on pakko mainita pointti, jonka juuri muistin. Tässä on tosi hyvät musat tässä leffassa. On. Ihan sairaan hyvät, tosi omalaatuiset, nimenomaan ysärille sopivat musiikit. Että, ja nimenomaan hyvät tunnelmanluontiin, ja varsinkin niissä kohtauksissa, kun tulee, suljetaan, kylä menee kiinni, ja, tai sitten mennään kouluun, niin niissäkin on semmoinen ihana, semmoinen dramaattinen, niin, että oikeasti semmoinen, niin kuin, oikeasti tuntuu, että nyt on niin kuin pahoja asioita on tapahtunut. Ja vakavasti otettava. Se ei ole semmoista psykon, semmoista viulun vingutusta. Se ei ole siis mitään vikaa, mutta se ei tähän sopisi. Niin siinä tämä toimii hyvin. Ja varsinkin siis mä muistan nyt eritotenkin, siinä on hienovarainen score, ja sitten se tietenkin huipentuu. Just kun tämä keisin lopullinen kohtalo, kun puukko iskeytyy rintaan ja kaikki, niin siinä kyllä niinku, ja vanhemmat samaan aikaan menee himaan ja alkaa niinku hirveä semmoinen niinku tragedia, niin siinä varsinkin niinku tosi hyvin kasvatetaan sitä siihen elokuvan hienoimpiin juttuihin, just se kliimaksi, kun Keisin äiti huomaa. Ja se olisi periaatteessa, kun miettii sitä alkua, mä mietin, että mitä jos sitä ei olisi ikinä näytetty? Toki se nyt piti ehkä tässä näyttää. Mutta jos sitä ei olisi näytetty sitä, vaan se äidin huuto, sekin on niin hienosti saatu piuhalle se semmoinen kauhu niissä hahmoissa. Ja sit isäkin on sillä, että mitä tapahtui, ja sit isä on ihan. Ja mä että ainut, mistä siinä mua vähän kornisti mietityttää, on se, että aina kun se zoomaa se kamera, mä oon aina ollut silleen, että juoksiko se isä, juokseeko se, mä aina lapsena mä olin silleen, että miksi se isä juoksee nähdäkseen lähemmäs, mä sanoin, että apua, koska se tuntui mulle siltä. Ja tämähän oli kohtaus, joka MBA:n kanssa oli ongelmallinen, koska että siitä on teatteriversiosta ymmärtääkseni on framerate puolitettu, että se ei ole niin graafinen, että sillä selvittiin vähällä. Mutta on se. Ja ootko huomannut muuten, että Keisin, koska sillä roikkuu niinku suolet siinä maassa, se on hirtetty niinku puuhun, niin ne savu. Jotain höyryä. Höyryä, joo. Koska sisukset on kuumia vielä, kun ne on tuoreeltaan. Niin sanottu, niin tollasenkin yksityiskohta on tehty. Mitä ei VHS:ltä on varmaan edes voinut niinku nähdä. Hei, jos ei saa sanoa alkukohtausta, mikä on sun lempparikohtaus? Lempparikohtaus, jos alkua ei saa sanoa. Ja, joo, ja siis lähdetään niin kuin tälleen kauhu tai jännitys edelle. No se rehtorikohtaus, se ei ole sinänsä pelottava, mutta siinä on, kun mä katsoin sitä nyt, se on jännittävää, koska siinä on just se, että kun huomaat, että se on tyhjä, se on yksin siellä, jos ei huomioida tätä Wes Craven Freddyä, niin siinä tulee kyllä semmoinen, että se on hyvin pedattu kohtaus mun mielestä, vaikka se on selvää, että siinä käy jotain, niin se toimii edelleen. Kyllähän se kauhu on siinä, mun mielestä on vaan siinä alussa, niin kuin semmoinen oikea kauhu. Sitten se menee niin kuin siihen slasher-kauhuun sen jälkeen, että missä se ei ole enää niin pelottava. Jännittävä kyllä. Et kyllä siinä loppukohtauksessa, no esimerkiksi se on ihan hyvä, kun ne löytää sen Sidneyn isän auton, niin se on semmoinen, niin kuin, siinäkin on vähän semmoinen just, että kun tämä David Arquette ja Courtney Coxin, jotka menivät oikeastikin naimisiin, ja sitten heidän tämä romanssi niin kuin syttyy siinä, niin, ja sitten se heti niin kuin vedetään matto alta, ja ei tässä aletakaan mitään hempeilemään, vaan nyt on niin kuin tosi kyseessä, nyt on niin kuin ihan helvetin liekit irti. Meikäläisen suosikkikohtaus
tästä on se, kun Sydney on pakenemassa sillä autolla, onko se Dewey-auto, niin se juoksee sinne ja huomaa, että virtalukossa ei ole avaimia, ja sitten tämä Ghostface koputtaa sillä veitsellä siihen ikkunaan ja näyttää, sillä on ne avaimet. Joo, se on ja, tosi. Ja että siis mä muistan aina, että tämä kohtaus on pidempi, että siinä leikitellään enemmän sillä, että ne toiselta puolelta tai molemmilta puolelta niin kuin aina aukeaa nämä tapit, mitkä siis pitää sitä ovea lukossa, niin mä muistelen aina, että siinä niinku käydään useamman kerran tavallaan niinku ne ovet, mutta eihän se on, kun se kerran aukeaa se kusken viereinen ovi, ja sit se niinku hyppää sinne tää Sydney, ja on silleen, mitä vittu, ja kuvataan tuulilasin läpi, ja sit näkyy, kun se takaluukku aukeaa sen takana, ja on vaan silleen, ei vittu, sä et näe sitä murhaajaa, mutta sä näet, että sieltä se tulee. Kyllä. Mä muistan, että tää oli niinku leffateatterissa se kaikista vittu hirveen kohtaus. Se on mun mielestä upeasti tehty. Siis se on hyvä kohtaus, kun tämmöisissä elokuvissa sun pitää keksiä, tiedätkö, niin kuin, mitä on semmoista, miten sä voit ensinnäkin tappaa tyyppejä uudella ja mielikuvituksella tavalla, mutta myös se, että miten sä voit luoda jännitystä ja kauhua uudella tavalla. Ja tää oli mun, niin kuin, mulle uusi tapa, mutta eipä mulle tuu mieleen muuta leffaa, missä niin kuin, tätä juttu olisi. Tai siis tää on edelleen mun mielestä tosi, tosi, tosi hyvä ja semmoinen fressi niin kuin verrattuna muihin vaikka slasher-leffoihin. Ja toi on hyvä esimerkki tämän elokuvan huumorista, että se ei ole liikaa. Mutta nimenomaan se, mä sillekin naureskelin eilen, kun mä katsoin tämän. Se, kun se koputtaa veitsellä ja sitten se heiluttaa niitä avaimia. Siis aivan kinokamaa oikeasti. Tätä sanaa käytetään nykyään paljon, mutta siis se on, jos joku on kino, niin se on kino. Nimenomaan se murhaajan semmoinen, siinä niinku, se ei ole liian hauskaa, koska sitten se menettäisi pohjansa. Mutta sittenhän tämän jälkeen hän tulee se kohta, että se vaan katoaa alle, mikä on käytännössä, että no niin, loppukohtaus. Ja sitten se vaan katoaa syystä X, ei mitään selitystä, että se kohtaus itsessään menettää vähän voimaansa, kun sen tajuaa tästä näkökulmasta. Mutta oikeastaan se on kuumattava, just nimenomaan kun aukeaa se luukku, että okei, se on siellä auton alla jotain nappeja, räpläilee ja availee niitä ovia. Mutta nyt kun sen katsoin, niin mä olisin, okei, nyt se katoaa, koska tämän lopun pitää alkaa. Et joissakin jutuissa tämä toimii paremmin, että sä tiedät, mitä tapahtuu, ja joissakin taas ei. Mutta ei se nyt ole tosi pieni asia. Ja nimenomaan nyt, kun mä mietin... Niin hei, tiedätkö mitä? Saman tien, siis Sydneyhän juoksee siihen talolle. Ensimmäinen, niin, joka tulee, niin on Randy. Niin sehän voi olla, että se olisi Stu tässä puvussa. Niin se vaikka katto, tiedätkö, sille, ei vittu, että Randy kinkkaa tuolta. Ja se sen takia, niin kuin, tiedätkö, päättää, että okei, mä en niin kuin tässä ala tätä. Sehän on pakko olla Stu, koska Billy on siellä yläkerrassa. Niin, kyllä. Mutta siis se voi olla, niin, että Randyn takia se tavallaan, niin kuin, tiedätkö. Kyllä. Että tässähän voi olla, että se niin kuin, tiedätkö, ajatteli, että hei, nyt kun Randy tulee tuolta. Nyt kun mä veän nämä kamat pois, niin mä pystyn niinku vielä ehkä vierittämään sen syyn niinku Randylle. Ehkä tässä on jotain, en tiedä. ja nyt aikamme on kohta täysin, mutta mietin sitä just, että mistä Sydney sai sen Ghostface-asun siinä, kun se menee sinne vaatekaappiin. Herää kysymys. Mutta onhan tässä kuitenkin myös kauhean erittäin, ja kun puhutaan kuitenkin, tämä jatkuu tämä sarja ja näitä tulee lisää, niin tässähän ei lopulta niin kuin tämä pääkolmikko, mikä sitten on just David Arquette, Nev Campbell ja Courtney Cox, eli Dewey, Gail ja Sid, niin tässä leffassahan ne ei vielä synny sitä semmoista ensemblea, vaan se on sitten seuraava elokuva. Mutta silti tässä on, no on tässä se lopun hieno, kun tämä Sid on silleen, että not in my movie, ja siihen leffa loppuu niin kuin siihen käytännössä. Tämä Gail niin kuin vetää sen loppujuonon ja sitten vaan leikataan pois. Että se yllätti mut vähän, niin kuin, tämä leffa vaan loppuu. Se vaan loppuu, että tämä ei jää liikaa mässäilemään sitten silloin lopulla. Se on hyvä, niin. Ja Dewey, kuten monessa myöhemmissäkin elokuvassa, niin Deweyn rooli on se, että se viedään baareilla pois elokuvan lopusta. Että se tulee toistumaan ainakin yhdessä myöhemmistä, sen muistan. Ja ei tietenkään mennä sen enempää vielä Scream 2, mutta kyllähän siitä syystäkin tuli sitten sarja, ja Scream 2 tuli sitten pari vuotta myöhemmin. Ei yllätä kyllä. Kyllä. Mutta mennään Scream 2 sitten joskus tässä tulevaisuudessa. Kiitoksia paljon, Juuso. Ja ensi kertaan. Kiitoksia myös teille kaikille katsojille. Palataan ensi kerralla jonkun muun leffan parissa, mutta Scream 2 tulee arvostelua tässä joskus lähiaikoina. Kiitos kaikille. Palataan taas. Moi moi.